Joo, tässä taas. Suomessa sähkön hinta tipahti ainakin keskiviikkona hyvin alhaiseksi. Pörssisähkön käyttäjät saan suurin piirtein ilmaista sähköä tässä vaiheessa. Eli poikkeuksellinen tapahtuma, johon liittyy tietenkin, että kesä on tullut, ei tarvi niin paljon energiaa lämmitykseen ja muuhun vastaavaa. Vesivoimaa on paljon juoksutettava, koska muuten tulvii sinänsä, ja ydinvoimala on jossain määrin käytössä, vaikka sitäkin jouduttiin ajamaan alas, ja tuulivoimalatkin toimii jotenkin kohtalaisesti, aurinkovoimalat ja kaikki muutkin sinänsä. Mutta kohtalaisen hyvä uutinen tietyllä tavalla, mutta pitää muistaa, talvikin on tulossa. Tässä on hieman eri asiantuntijat, jotka ei nyt täysin pysty sanomaan, että mitä tulee tapahtumaan, että sen kun tietäisi sinänsä. Viime talvihan oli kova sinänsä, mutta meillä oli siinä hyvä puoli siinä, että ilma oli jossain määrin lauha, eli talvi ei ollut niin kovat pakkaseltaan sinänsä. Ja nythän meillä on sitten seuraava talve varten Olkiluoto 3, toivon mukaan pysyy päällä, niin saamme energian tarpeen sillä tavalla ainakin vähän paikattua. Edellyttää, että tuulee hyvin ja muita vastaavaa, niin sitten pystyy auttamaan. Tosin tuulisähkössäkin ainakin rannikkoseudulla on Pohjanmaalla ja muilla sinänsä vähän ongelma. Sinänsä, että siirtoverkko on vähän rasituksen alla, ne koittaa rakentaa, mutta eikö joku sanoi, että se on vasta vuonna 25-27 niin kuin, tai 28 valmis täysin, että sitten pärjätään paremmin. Eli tässä ollaan vielä vähän jännittävässä tilanteessa. Että kannattaa vähän miettiä, että niin, otanko pörssisähkön sinänsä. No, voi olla niin kuin kesän aikana, ehkä jos se pysyy halpana se sähkö, niin ihan kannattava, mutta kannattaa ne rahat säästää, jos kun tulee talvi, niin jos ollaankin vähän kovemmilla, niin sitten on vähän ikävämpi juttu. Ja yritykset, niin isot sellaiset, ei välttämättä pysty niin kuin niin hyvin ennakoimaan tätä tai ottamaan tällaisia sopimuksia, koska no, mitä ne osaisi sanoa, kun asiantuntijatkin on vielä vähän erimielisiä, eikä pysty sanomaan mitään varmaa, miten käy. Niin kuin sanoin, jotain yllätyksiä voi tapahtua. Niin, vaikka sabotaasi Suomen ja Ruotsin välisille sähköverkoille siellä meren alla ja sitten jotain outoa räjähtää siellä ja sitten pohditaan, että mitä me tehdään nyt siirtojen suhteen sekä Suomesta ja Ruotsin välillä, että kummallekin maalle voi tulla ongelmia tässä vaiheessa, kun toinen ei ole tasaamassa sitä, tai Suomen ja Viron välillä. Niin sekin on ikävä juttu tässä vaiheessa. Mutta ainakin Fingridin valvomon päällikkö arvioi, että saattaa olla Suomen historiassa ensimmäinen kerta, kun sähkön keskimääräinen hinta oli niin kuin, no, keskimääräisesti negatiivinen. Hyvin täpärästi, mutta kuitenkin kuulemma. Eli tämä on nyt tapahtunut. Mutta ei kannata nyt tähän luottaa sinänsä. Sähköyritysten ja tuottajien on pakko saada katteet jostakin sinänsä. Että jos sä teet sähköntuotantoyrityksiä, huomaat, että hei, eihän tämä tuotakaan energiaa sinänsä. Sitten se on vähän ikävä investointi tietyllä tavalla. Eli kyllä se nousee jossain vaiheessa hinta, kysyntä ja tarjonta jollain tavalla hoitaa se asian kuntoon, vaikka hallituksen politiikka yleensä vähän vaivaa sitä jossain määrin. Mutta tämä on muutos, jota on tapahtunut Suomessa, ja niin kuin sanoin, jos energia on halpa, niin silloin jotenkin pärjätää täällä Suomessa sinänsä, koska täällä on kylmä. Ehkä meidän kasvihuoneet nyt selviää jollain tavalla tästä eteenpäin. Viime talvi oli osalle kova, ja samoin muillekin yrityksille, jotka käyttää paljon sähköä. Mutta se jää nähtäväksi. Ensi talvi voi olla oikeasti, niin kuin joku sanoi, että vähän kovakin, mutta ehkä ei ihan niin paha kuin viime talvi. Mutta mistä sen tietää? Niin kuin sanoin, asiantuntijat ei pysty olemaan samanmielisiä, eli niin, eihän asiantuntijatkin ei tiedä ja niihinkään ei voi luottaa. Ne itsekin kai myöntää tässä asiassa, että ne ei pysty antamaan tarkkaa arviota. Eli jos haluat pörssisähköä, no ihan vapaasti, varmaan ihan halpaa, jos tämä meno jatkuu, mutta talvi tulee. Ja sitten se voi noustakin, että ainakin rahat kannattaa säästää ainakin tämän seuraavan talven varten, että oikeasti selviää sähkölaskusta sinänsä. Monille se oli kai vähän ikävä tilanne tässä vaiheessa. Mutta ehkä mennään hyvään suuntaan. Ja kun halpa sähkö on, ehkä tulee Suomeen sitä teollisuuttakin ja muita vastaavaa. Ja me pärjätään täällä kylmässä. Tässä kaikki. Jatkoja.